Tämä näyttää ihan tavalliselta tieltä. Ja jos mä kysyisin, että sovelletaanko täällä tieliikennelakia, niin moni vastaisi varmaan kyllä. Mutta juridisesti asia ei olekaan ihan näin yksinkertainen. Jos pidät tällaisista liikennejuridiikan käytännön esimerkeistä, niin tilaa kanava. Löydät seuraavan videon helpommin. Tieliikennelaissa tiellä ei tarkoiteta mitä tahansa aluetta, joka ulkoisesti näyttää tieltä. Se tie voi olla esimerkiksi se katu, maantie, yksityinen tie, mutta myös yleiseen liikenteeseen tarkoitettu tai yleiseen liikenteeseen käytetty alue. Ja tähän liittyy nyt se juridinen mielenkiintoinen yksityiskohta. Sillä lain esitöissä tuodaan nimenomaan esiin se, että pelkästään se seikka, että joku alue näyttää tieltä, ei tee siitä tietä tieliikennelain tarkoittamalla tavalla. Ratkaisevaa on sen alueen tosiasiallinen käyttö. Vastaavasti sitten semmoinen alue, joka on yleiseen liikenteeseen käytetty ja yleiselle liikenteelle tarkoitettu, voi olla tieliikennelain tarkoittama tie, vaikka se ei ollenkaan näyttäisi siltä. Esimerkiksi huoltoaseman piha tai kauppakeskuksen parkkipaikka on lähtökohtaisesti tieliikennelain tarkoittamaa tietä. Eli se ratkaisu tehdään aina tapauskohtaisesti. Otetaan nyt esimerkiksi vaikka tämä tie, millä mä seison. Tämä erkanee isommalta hiekkatieltä ja kulkee vaan yhden mökin pihaan. Täällä ei ole siis läpikulkuliikennettä ja tätä käyttää vaan mökkiläiset ja heidän vieraansa. Voisiko tämä tie jäädä nyt sitten tieliikennelain soveltamisalan ulkopuolelle? Korkein oikeus on ratkaissut tämmöisen vastaavan tapauksen jo edellisen tieliikennelain voimassaolon aikana. Ennakkopäätöksessä KKO 1996 oli kyse tämmöisestä vastaavasta mökkitiestä, joka johti yhden mökin ja maalaistalon pihaan. Korkein oikeus kuuli todistajia, joiden mukaan sitä tietä käytti lähinnä se mökkiläinen, maalaistalon omistaja ja heidän satunnaiset vieraat. Liikenne sillä tiellä oli siis hyvin vähäistä. Ratkaisevaa ei ollut siis se, miltä se tie näytti, vaan se, miten sitä käytettiin. Eli kun tämä tie oli hyvin rajatun henkilöpiirin käytössä, totesi korkein oikeus, että se tie ei ole yleiseen liikenteeseen tarkoitettu, eikä myöskään yleiseen liikenteeseen käytetty alue. Siten se ei ollut tieliikennelain tarkoittama tie. Tämä ei kuitenkaan tarkoita sitä, että mikä tahansa mökkitie menisi tieliikennelain soveltamisalan ulkopuolelle, vaan se edellyttää aina tapauskohtaista harkintaa. Tuosta korkeimman oikeuden ennakkopäätöksestä voi kuitenkin johtaa niitä kriteereitä, mitkä on merkityksellisiä tämän asian arvioinnissa. Mutta mitä merkitystä sillä nyt sitten on? Onko kyseessä tieliikennelain tarkoittama tie vai ei? Ja tällä on yllättävän suuri käytännön merkitys. Esimerkiksi tieliikennelakia sovelletaan vaan sen lain tarkoittamalla tiellä. Vastaavasti ajokorttilakia sovelletaan pelkästään tieliikennelain tarkoittamalla tiellä. Eli jos tämä on nyt sen lain soveltamisalan ulkopuolella, niin tällä tiellä ei silloin esimerkiksi vaadita ajokorttia ollenkaan. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että täällä voisi kulkea ihan miten tahansa, vaan tällöin sovellettavaksi tulee lähtökohtaisesti maastoliikennelaki. Maastoliikennelain mukaan maastossa moottorikäyttöisen ajoneuvon kuljettaminen edellyttää vähintään 15 vuoden ikää. Eli jos kyse ei ole tieliikennelain tarkoittamasta tiestä, saa 15-vuotias ajaa täällä muun muassa autoa. Eli vaikka tämä mökkitie näyttääkin ihan tavalliselta tieltä, niin juridisessa mielessä näin tosiaan ei välttämättä ole. Ja niin kuin huomattiin, näiden liikennesääntöjen suhteen sillä on yllättävän iso merkitys. Jatkossa mä tulen käsittelemään vielä muita aiheita, jotka liittyy siihen, että mitä sääntöjä sovelletaan myös silloin, kun ollaan tien ulkopuolella.